Joo, tulin fiilistelemään entiseen kotipaikkaan. Kovin on muuttunut paikat. Onks täällä vielä mun vanhoja puskureitakin jäljellä monen vuoden jälkeen? No, täällä taitaa olla Hyundain puskurit. Ja Peukeutin puskuri. Kovin on muuttunut paikat. Onko Siru? Siru on siellä. Onko se Siru siellä? On. Siru, muistatko minua? Siru. Siru kissa, mummin kissa siellä. Siru, muistatko minua? Kyllä sä taidat muistaa vielä, sä oot vieläkin hengissä. Sä oot vieläkin hengissä, niin. Siru on siinä. Täällä on vielä kaikki niin kuin ne oli ennenkin. Mä oon täältä lähtenyt, mutta aika huonossa kunnossa on vaan paikat. Siru, muistatko sinä minua? Siru on siellä, joo. Siru kissa, mummin kissa. Mummin kissa on vielä siellä. Joo, oo siinä vaan. Nuku vaan siitä. Joo. Joo. Täällä on jotenkin kummalliseksi muuttunut nämä paikat. En tiedä. Osa tavaroista on hävinnyt. Mutta en tiedä vaikka minkä takia. Tääkin on niin ränsistynyt tää. Ei täällä ole mitään hoidettu. Takapiha on hoidettu aika hyvin. Kun siellä on haravoitu ja kaikki rikkaruohat ja kaikki kitketty pois. En tiedä, on kyllä ränsistynyt. Osittain muuten paikat on ihan ränsissä kunnossa. Niin ne vaan kaikki menee. Niin ne kaikki vaan menee, joo. Kaverikin asui ennen tässä. Tästäkin pihalla vietettiin paljon aikaa. En tiedä. Tuohan oli vissiin jossain vaiheessa joku bänditila, en tiedä onko enää. Siellä jotkut kävi soittamassa, mutta en tiedä. Kyllä ne kaikki vaan ränsistyy. Ei sillä vaan voi mitään. Tästä ilmeisesti nyt kumminkin ajetaan, mutta jotakin on nää kummallisesti muuttunut nää. Lintu on siinä. Mikä siinä on? Joo. Oo siinä vaan, ei tarvi varoa. Joo, lintu on siinä katsomassa. Joo, hyvä. No niin, me vaan sinne, kun tässä voi kävellä joku. Tai autolla, että siellä alla. Joo, kovin on muuttunut. Malmin lentokentän alue. Yksi hyvä puoli tässä tietysti on. Voi mennä lennättää tonne, ennenhän sitä mahdollista mä muistan joskus pikkupoikana siimalennokit siellä lennättelin. Mä muistan silloin kun totakaan taloa ei vielä ollut, tässä oli moporata.
Tässä meni pellolla semmonen moporata. Sitten ne alkoi rakentaa Sillin taloa. On se harmillista. Silloin panostettiin ja täällä oli mukava olla näitä, onko tuo naapuri? On. Se on vielä sama naapuri. Täällä oli mukava olla Ei. Kaikki on muuttunut. On tossa vielä toi kone tossa nokassa. Siinä on vielä toi kone. Koska tosta koneestahan voi ottaa kuva. Ne on niin tuttuja maisemia mulle, että nämä kaikki metsät ja kaikki, ne on niin tuttuja paikkoja mulle, että tekee oikein pahaa, kun tätä hävitetään. Tossakin oli puussa ja tossakin puussa oli maja joskus. Ja tää on jotenkin, mä en oikein ymmärrä. Mä en oikein ymmärrä tällaista hävitystä ja sitten tätä käytetään kumminkin. Niin tämähän tuottaa tappioa koko aika tää mesta nykyään. Eihän tää silloin kun lentotoimintaa ja muuta oli, niin täällä oli todella hyvät ja rahaa tuli. Ja sitten mä muistan kun täällä oli, mihin ne nyt sitten meinaa, jos pitäisi olla varatotani kenttä. Ei Vantaa olekaan, ei se on aina niin sanottu, että se Vantaa on toiminnassa. Täältä ATR silloin lähti ja muuta. Kyllä nämä on sellaisia, mitä onko tuosta otettu asfaltti pois? Mitä hemmetti? Minkä takia tuosta on asfaltti raavittu pois? Häh? Ennen, tuossa heitettiin koripalloa joskus. Tuo Tikas toimi koripallo telineenä. En oikein, mä en ole, ja mitä hemmetti, tonne on tullut aita. Siis mitä ne on tehnyt täällä? Tuonne kalliolla on duunattu aita. Siis ei. Osittain tuttu näkymä, mutta osittain ei. Mä en oikein käsitä. Siis mitä? Hiekkatie? Koska tähän on tullut hiekkatie? Miksi toi ei ole asfalttitie niin kuin se on ollut? Mä oikein käsitä. Tää on muutettu toi kulmakin ihan kummalliseksi. Siitä on vissiin kallio louhittu. Tää on ihan kummallisen näköinen tää mesta. Täällä oli ilmailutapahtumia ja toikin rakennus, mä en ymmärrä miksi tuossa on noin hemmetinmoiset levyt tuossa paloasema. Ja toihan on tietysti rempassa nyt toi. Tuolla leikittiin niin paljon pienenä. On tietysti nyt rempassa toi. Onneksi nyt sitä remppaa ja laittaa parempaa kuntoon. Mun mielestä toi olikin, toi vanha lentokonehalli, toi mun mielestä onkin suojelukohteita, jos se nyt pitää paikkansa se systeemi siitä. Täällä laitettiin, autoja laitettiin, satoja kertoja pestiin ja laitettiin. Nyt noikin on maalattu mustaksi. En ymmärrä. Siinä oli sauna ja pesutupa. Tossakin asuttiin silloin. En tiedä, ei taideta enää asua. Tässä oli sauna ja pesutupa. Siellä on palokuntalaisten kenttä, mutta on mennyt kyllä varmaan aika huonoon kuntoon. Silloin kun toi joskus tuli, niin mä kokeilin, mutta silloinhan tässä oli paloasema. Tässä oli paloasema silloin. Joo.
poliisin nauhatkin. Täällä on jotain tapahtunut. En mä tiedä siis mikä tää homman nimi on. Nythän mä tulin tietysti lennättämään tänne, mutta katsotaan nyt, onko se edes mahdollista. Jotenkin on niin pilattu tää maisema täällä. En tiedä. Näyttää niin kurjalta tää homma. Onneksi nyt sentään sit varmaan korjaa ton, mutta mä en oikein tiedä. Mistä näistä on pääsy? Onko tosta pääsy tonne? Tuossa oli ennen kenttäpäivystys. Sieltä saa aina hakea limua ja muuta. Ei oo siitäkään mitään. Onhan se hieno tila, mutta ei se... Se on joku palmia homma. Täällä on ilmeisesti jotain, mutta ei tää mun mielestä niinku... Tää puoli on tietysti... Tää on se kuvauksellinen, niin... Tästä nyt ilmeisesti saa mennä. Mun mielestä tästä ei voi mitään kieltoa olla. Ja mikä se lennätyspaikka nykyään on? Onko se oikeasti toi? Kai täällä lukee joku, missä se on se lennätyspaikka. Mähän en oo kävellyt silloin näillä alueilla, kun on ollut se, silloin vaan kun on ollut se lentonäytös ja tämmöstä, niin silloinhan nää on ollut auki. En mä oo täällä sen jälkeen käynyt, kun täällä niitä autojuttuja ja muita. En mä täällä sen jälkeen oo käynyt. Täytyy nyt käydä kattoo, oliko se täällä jossain. Se lennätyspaikka. En mä tiedä, kyllä tää on jotenkin mennyt kyllä niin älyttömäksi tää touhu. Tännekin on tehty tämmöset, no joo, eihän nää oo niin. Näähän on pystytetty tälleen vähän kummallisesti nää tolpatkin. Ei ne oo niinku mitään lopullisia, ne on jotain siirrettäviä tolppia osa näistä. Mä nyt en oikeesti tiedä, että onko se tämä vai mikä se on se lennätyspaikka. Vai onko se tuolla jossain? Tuolla jossain jemmassa. Mä en oikein ymmärrä tätä hommaa. Ylipäätänsä kun tänne on tämmösiä rakennettu.
Mikä oli siimaohjattavien paikka? Mikä oli muu paikka? Sitten. Jaa. Ei tästä kyllä saa mitään selkoa tästä lennätyspaikkahommasta. Oli kyllä niin älytön projekti lyödä tää kenttä alas, että tästä on vaan enemmän haittaa yhteiskunnalla. Joka suhteessa. Ihan älyttömät kulut. Veronmaksajat maksaa nää, se on ihan fakta juttu. Ja jos saatais kysyä, niin moni ei maksaisi tän projektin mitään laskuja. Eikä mitään. Se on semmoista pakottamista. Tämä on semmoista helvetin diktaattorihommaa. Siis aivan älytöntä tää homma muutenkin. Tää oli monelle semmonen rauhoittumisen paikka. Ja tästä oli mukava, kun tästä pääsi oikeasti lähtemään. Koneella ja palaamaan. Ei tää ei oo. Tää on ihan niinku typerän näköinen nyt tää systeemi. Tässäkin on vaan käytetty hyödyksi ja otettu vaan tämmönen alue haltuun. Ihan omiin lupin. Mikäkään koppi tuolla? Kunhan tohon nyt merkitty sitten se alue. Mä en tiedä, pitäisikö käydä lukemassa tuolla. Käydään nyt lukemassa tuolla vielä. Mitä se sanoo tuolla. No, mummi nyt varmaan on ainakin tyytyväinen, tai on. Siru on vielä siellä. Sen mä oon varmistanut, että Siru on vielä siellä hengissä. Katsotaan lukeeko tuossa lennätyspaikasta mitään. Tuossa kyltistä. Näkyykö tässä lennätyspaikkaa? Joo. Ulkoilureitti. Valkulla kävelyportti. Korona-asema. Pysäköinti. Missä täällä lukee se lennätyspaikka? Se on niinku, ei tässä näe mitä tätä saa lennättää oikeesti, kun nuo pyörätkin ajaa täällä. Nyt oikeesti niinku mä en nyt oikein käsitä tätä. Täytyy katsoa sitä kuvaa, mutta siellä on palolaitos. Nykyinen. Rakennettu sinnekin taas kalleella rahalla. Uusi. Siinä oli raja hieno halli rakennettu ja nyt on tehty pelastuslaitoksen käyttöön tuonne kulmaan. Täytyy katsoa vähän, mikä tää homman nimi on. Täytyy laittaa kuva tosta tonne ryhmään. Tai WhatsAppia. Katsoa, että oliko se tää paikka se, missä saa lennättää. Joo, mutta ei muuta kuin näihin kuvia ja tunnelmiin. Mä otan nyt muutaman ilmakuvan tästä. Se hyötyy tästä tietysti on noita
rakennuksia lähellekään. Tai voi normaali kamera, mutta ilmasta ei vanhaa aikaa ottaa mitään kuvia. Ehkä erityisluvalla, mutta näihin kuvia tunnen.